Otavian podcast-sarja Järkipuinti oppimisen asialla käsittelee opetuskentän ajankohtaisia teemoja eri näkökulmista. Järkipuinti on osa Euroopan sosiaalirahaston rahoittamaa OKO osallisuus, kokemuksellisuus ja osaaminen näkyväksi -hanketta. Solmukohta eli Knutpunkt on live-roolipelaamiseen eli larppaamiseen keskittynyt tapahtuma. Se kiertää vuosittain eri Pohjoismaita ja tänä vuonna tapahtuma olisi järjestetty jälleen Suomessa, eli Tampereella, no ellei COVID-19-pandemia olisi sitä sitten perunut. Ennen varsinaista solmukohtaa ohjelmassa olisi ollut EduLARP-konferenssi, johon olisi kerääntynyt EduLARPin ammattilaisia, pelaajia, opettajia ja aiheesta kiinnostuneita ympäri maailmaa. Mitä tapahtumassa olisi tapahtunut ja mistä EduLARPissa on ylipäätään kyse? Tänään Järkipuinnissa on keskustelemassa tapahtuman järjestäjät Jutta Koskinen ja Maija Korhonen ja minä olen Heikki Koponen. No, alkuun esittely. Kuka olet ja millaisella taustalla tulet? Kumpi aloittaa? Mä olen Maija Korhonen, olen pitkän linjan roolipelaaja ja larppaaja ja nyt olen myös aloitteleva äidinkielen ja filosofian opettaja ja olen tässä nyt ensimmäistä vuotta äikän opettajana töissä peruskoulussa ja olen tässä vuosien varrella myöskin tehnyt kaikenlaista EduLARP-toimintaa, järkännyt näitä EduLARP-konferensseja ja semmoista muun muassa opiskelun ohella. Joo, ja mä oon Jutta Koskinen, mä oon Hämeenlinnasta, ja mä oon ohjaustoiminnan artenomi-ammatiltani, eli en ole opettaja tai edupuolella hirveästi siviilissä, mutta oon 8 vuotta larpannut ja roolipelannut, ja mä oon tehnyt tämmöisiä edujuttuja enemmän tuolla hämeenlinnalaisessa roolipeliyhdistyksessä kuin Todellisuuspakolaiset ry. Niin sen kautta on tullut sitten paljon kysyntää ja nyt sitten oman firman kautta aion näitä jatkaa. No lähdetään liikkeelle ihan EduLARPin määrittelystä, että miten te selvitätte aihetta henkilölle, jolle asia ei ole tuttu? Että mitä EduLARP tarkoittaa? No mä voin vaikka tästä puhua lyhyesti. Maija voi sitten vielä täydentää. EduLARP on siis semmoinen live-roolipeli, jossa on nimenomaan se opetuksellinen puoli mukana. Eli pyritään sillä live-roolipelillä sillä tapahtumalla, että siinä oppisi jotain sitten sen larppaamisen kautta. Joo, ja ehkä jos ajattelee sitä niin kuin pelisuunnittelun näkökulmasta, niin sitten jos normaalisti niin kuin se pelin johtaja suunnittelee siihen larppiinsa varmaankin hahmon ja maailman ja juonet ja tällä tavalla niille osallistujille, niin sitten EduLARPissa siihen lisäksi suunnitellaan sitten oppimistavoitteita samalla tavalla kuin ehkä opettajat suunnittelee oppitunneille. Eli siinä on niin kuin semmoinen yksi suunnittelullinen elementti lisää. Tuossahan tuli hieman sitä, että miten se eroaa larppaamisesta. Onko siinä mitään muita yleisesti eroja, mitä voi tunnistaa? No ehkä ainakin jos nyt kun lukee vaikka EduLARP-tutkimusta, niin sitten usein ajatellaan sillä tavalla, että EduLARPeihin kuuluu myös niin kuin sitä edeltävä työskentely ja sitten siihen sitä seuraava työskentely, eli tavallaan periaatteessa siihen oppimiskokemukseen ei ehkä riitä pelkästään se, että pelataan se peli, vaan sitä pitää sitten niin kuin pohjustaa jollakin tavalla, usein jollain työpajalla ennen sitä peliä ja sitten myöskin käsitellä jälkeenpäin, että miten se liittyy vaikka todelliseen elämään ja mitä siitä nyt oikeasti sitten niin kuin opittiin ja miten sitä voidaan soveltaa. Niin ehkä niin kuin verrattuna normilarppaamiseen, niin niillä on myös niin kuin iso rooli ja ehkä niille täytyy antaa myös vähän enemmän aikaa ehkä. Onko miten yleistä, että EduLARPiin osallistujat on myös sellaisia, jotka eivät ole aikaisemmin larppeihin osallistunut? Tehdäänkö ne sellaiseksi, että niihin on helppo hypätä sisään? Joo.
kyllä tosi usein tehdään silleen, että se on semmoinen aloittelijaystävällistä. Toki riippuu tietysti, että mitä halutaan opettaa sillä kyseisellä larpilla, mutta se on kyllä, niin kuin, tehdään hyvin semmoiseksi, että on helppo hyppää, ei tarvitse tietää ja ei tarvitse olla mikään larppikonkari tässä vaan se on, on helppo sitten hyppää siihen maailmaan ja helppo sitten, vaikka ei osaakaan niin hirveästi eläytyä, niin pystyy sitten kumminkin sitä larppausta kokeilemaan sitä kautta. Joo, ja sitten on myös kuullut, että esimerkiksi opettajat, joilla on, jotka on vetänyt vaikka luokkahuoneessa pelejä, niin on sitten myös antanut oppilaille vähän niin kuin ohjeita, että jos ei se peli niin kuin lähde vetämään, etkä tiedä oikein mitä tehdä, niin sitten tässä pelissä voi toimia vaikka tällä tavalla. Eli on joku semmoinen juttu, mitä voi sitten tehdä sen pelin aikana, jos ei se ihan lähekään tai ei jollakin hetkellä suju. Mitä hyötyä tästä menetelmästä on, että millaiset, jos te mietitte sellaisia ihan selkeitä etuja, jota tämä menetelmä tuo vaikka oppimiseen ja jonkun asioiden käsittelemiseen, niin millaisia teille tulee mieleen? Yes, no mä voin aloittaa tätä. Ainakin niin kuin, tietysti äidinkielen opettajana, niin yksi semmoinen asia, mitä me opetetaan, on puhetaidot ja kommunikaatiotaidot ylipäänsä, niin siihenhän melkein niin kuin, siinä täytyykin olla ehkä joku semmoinen tilanne, mitä harjoitellaan jo valmiiksi, kun jotakin puhetaitoja, vaikka neuvottelua tai puheen pitämistä opetellaan, eli siihen väkisinkin kuuluu vähän semmoinen jonkinlainen teeskentely tai larppaaminen niiden taitojen opetteluun, niin siihen se sopii tosi hyvin. Sitten se on ehkä myös semmoinen alusta, että jos on vaikka ujomman puoleinen oppilas tai ei yleensä pidä julkisesta puhumisesta tai jotakin muuta, niin se on semmoinen hyvä tilanne harjoitella omia puhe- ja kommunikaatiotaitoja, koska on vähän semmoisessa erilaisessa sosiaalisessa roolissa ehkä sen larpin takia. Sitten ehkä mitä muita, niin tietysti se on aika semmoinen hyvä tapa kontekstualisoida jotenkin sitä tietoa, mitä koulussa opetetaan, että jos nyt vaikka opettaa jotakin kirjallisuutta tai muuta, niin larpin kautta, niin siinä tavallaan pystyy ehkä tekemään jollakin tavalla eläväksi ja silleen helposti hahmotettavaksi sen historiallisen maailman, missä joku teos on vaikka syntynyt tai jotain muuta semmoista. Ja ikään kuin riippuen, että varmaan niin kuin sama kai pätee ihan mihin tahansa kieliin tai varmaan matemaattisiinkin aineisiin, että ne taidot, mitä koulussa opetellaan, niin larpin kautta pystytään tavallaan tuomaan siihen semmoinen oikean elämän yhteys, että mikä se olisi sitten oikeasti elämässä se tilanne, jossa näitä taitoja käytetään. Joo, siinä on, mä voisin vielä lisätä semmoisen niin kuin vuorovaikutuspuolen, eli larpeissa ja muissa ylipäänsä niin pitää osaa tehdä yhteistyötä, pitää osaa niin kuin kuunnella sitä toista, että pääsee niin kuin, tai että se peli etenee ja muuta, niin myös edularpeissa on hyvä harjoitella sitä, että annetaan toiselle tilaa tehdä jotain tai tuetaan sitä toisen ideaa siinä tai muuta. Että tavallaan sitä vuorovaikutusta sosiaalista kanssakäymistä opetellaan sitten myös sitä kautta. Mutta kuten Maija sanoi, niin myös näitä koulujuttuja, että matematiikkaa ja muuta voi laittaa siihen vaikka johonkin pulmiin tai putsleihin, niin sitten se sitten tavallaan realisoituu, että hei, mä saatankin tarvita näitä yhtälön ratkaistamista sitten ihan oikeassakin elämässä, eikä vaan koulun penkillä. Ei liene yhtä selkeätä vastausta ole, mutta kysypähän silti. Jos monet kuulijat alkaa pohtimaan, että miten pitkäkestoisia tämmöiset edunlarpit tapahtumat voisi sitten olla? Varmaan niin kuin tietysti kesto voi olla melkein mikä tahansa. Tietysti voi olla, että yhden oppitunnin aikana voi olla, ehkä 75 minuutin aikana ehkä larpin jo ehtisi jollakin tavalla pitämäänkin, mutta usein varmaan sitten tarvitaan kuitenkin useampi oppitunti, joko peräkkäin tai jaettuna. Mutta sitten varmasti myös järjestetään paljon sellaisia, että luokka menee vähän niin kuin vaikka luokkaretkelle ja siellä opiskelee. Tai mä en tiedä, millaisia te olette juttu tehnyt ainakin
kirjastossa, eikö vaan niitä pelejä, niin millaisia ne teidän on ollut kestoltaan? No meidän on ollut ihan semmoisia 45 minuuttisia, että ne on ollut tosi nopeita, mutta kumminkin semmoisia ihan antoisia lyhyitä, että siinä on helppo hyppää ja helppo hyppää sitten pois, niin ihan pystyy lyhyessäkin ajassa tekemään semmoisen kevyen edularpin. Että sitten jos tietysti haluaa ihan kunnon opetusta siihen, niin sitten tietysti menee vähän enemmän aikaa. Onko niissä teidän jutuissa ollut sitten niinku semmoista jotain alkupohjustusta tai jälkipurkua mukana myös, vai onko se ollut vaan niinku suoraan peliin ja pelistä pois? Ei, kyllä meillä on ihan, mä oon tullut tavallaan kertonut, kuka mä oon ja mitä nyt tehdään, ja etenkin on panostettu siihen, että puhutaan siitä heittäytymisestä, että ollaan puhuttu, että no esimerkiksi, että te näette tässä nyt tuolin, mutta jos mä sanon, että se tuoli on koira, niin sitten pitää myös heittäytyä siihen, että sitten voitte tulla silittämään sitä tuolia ja sanomaan, että on joku ihana pieni koira. Eli sillä tavalla ollaan sitten niin kuin pyritty siihen, että saadaan sitten sitä heittäytymistä ja sitten se, että ei kukaan sitten tavallaan pilaa sitä sillä. Että tämmöiset yhteiset säännöt, ja sitten ollaan puhuttu sitä, että jos ei halua osallistua, niin se on ihan ok, mutta ei saa pilata myöskään toisten osallistumista. Et meillä on siis tosiaan ollut tämmöisiä Harry Potter-työpajoja Hämeenlinnan kirjaston kanssa 2017-2018. Siinä on siis lukufestarit Tylypahkan tyyliin, missä me pidettiin todellisuuspakolaiset ry:n kanssa sitten erilaisia Tylypahkan oppitunteja sitten eri 5-6-luokkalaisille. Niin taisi olla 28, kunhan me yhdessä sitten pidettiin niin kuin kaksi eri tuntia. Toinen oli taikaolentojenhoidon oppitunti ja toinen oli sitten loitsutunti. Niin sen avulla sitten opeteltiin vähän tiedonhakua ja sitten, no mitä nyt sitten, velhot opettelee taikuutta ja muuta vastaavaa. Ihan loistavaa, mentiin jo esimerkkeihin tässä. Miten ne on, pelaajat on ottanut sitä vastaan teidän toimintaa? Yllättävän hyvin. Me tehtiin semmoinen kysely alkuun, että kuinka moni on lukenut Harry Pottereita tai kuinka moni on larpannut. Ja tosi vähän oli niin kuin larppaajia. Aika moni tiesi Harry Potterin, se nyt on hyvin vanha juttu jo, mutta se on tullut uudelleen lasten pariin. Mutta myös ne, jotka ei tiennyt Harry Potterista yhtään mitään, niin ainakin muutamassa luokassa he innostuttiin siitä, kun meillä oli sitten pari taikaolentoa. Sitten meillä oli muutama jäsen sitten pukeutunut taikaolennoksi, ja niitä piti sitten tutkia ja syöttää erilaisia hassuja ruokia sitten niille, että syökö vai ei. Ja yllättävän hyvin he ottivat vastaan, ja toiset oli aivan innoissaan, että tuli sitten myös jälkikäteen puhumaan sitten pottereista ja sitten vielä silittelemään ja halaamaan sitten taikaolentoja vielä sen jälkeenkin. Että yllättävimmin, toki muutamassa näissä luokkahuoneissa oli sitten semmoisia, joita ei kiinnostanut, mutta yllättävän hyvin he antoi sitten kumminkin työskentelyn rauhan myös näille, jotka ei sitten, tai jotka sitten halusivat kunnolla sitten heittäytyä. Et ei ollut semmoista, ainakaan me ei ole kuultu jälkikäteen, että olisi ollut minkäänlaista niin kuin, kiusaamista tai muuta tästä heittäytymisestä, että kaikki oli kyllä mukana siinä hyvin. Ja myös nämä tämmöiset vähän niin kuin, luokan kingit, pojat, jotka oli aluksi, että mikä tämä on, niin sitten kyllä syötti ihan innoissaan taikaolentoa ja pelästyi, kun toinen hyökkäsi vähän järeemmin jonkun herkun kimppuun. Niin kyllä he niin kuin, oli kumminkin mukana siinä, vaikka ensin tuntui, että mikä tämä lastenleikki onkaan, mutta hyvin, hyvin ottivat kyllä vastaan. Ihan mielettömän hauskoja oli. Älyttömän hauska kuulla. Toi Harry Potter on kyllä tehnyt ylipäätään niin kuin lukemisharrastukselle paljon hyvää, mutta kyllä käsittääkseni myös roolipelienkin maailma on johdattanut paljon uusia pelaajia. Niitähän on nyt järjestetty Suomessa erilaisia kampanjoita jo pitkään. Joo, me just mietittiin tuossa, kun koottiin EduLab-konferenssin ohjelmaa, meillä oli siellä semmoisia, olikohan meillä Tanskasta ja Suomesta kaksi tuommoista eri, missä joidenkin EduLab-vetäjien piti tulla esittelemään omaa projektia, niin siellä oli ainakin kolme tällaista niin kuin Harry Potter-velhokoulu-aiheista juttua. Eli ilmeisen suosittu on kyllä.
Miten jos me nyt mennään esimerkkeinä, niin millaisia pelejä Maija sä oot tehnyt? No mä oon joskus mä oon ehkä aloittanut semmoisella, että mä osallistuin Otavan opiston järjestämään semmoiseen pelaa-peliskamaan. Ja kirjoitin sinne semmoisen äidinkielen puheviestinnän, puheviestintään suunnatun larpin kuin ulkoavaruuden muukalaiset ja enemmistön tyrannia. Vähän hävettää tämä nimi nyt jälkeenpäin, mutta sehän on älyttömän hyvä nimi. Vähän pitkä vaan, ei ihan helpoin muistaa. Ja siinä oli siis ideana se, että äikän silloinen neloskurssi lukiossa, ehkä nykyäänkin, missä opiskellaan siis puheviestintää, niin siihen suunnattu semmoinen niin kuin poliittisen vaikuttavan puheen tekeminen oli tehty siis, tai oli tarkoitus opiskella tälleen fiktiomuodossa, fiktiivisessä maailmassa, jossa avaruusoliot saavuvat maapallolle ja sitten eri puolueiden kandidaattien pitää jotenkin reagoida tähän yllättävään tapahtumaan ja pitää sitten suuri kampanjapuhe siinä lopuksi. Ja sitten siinä on erilaisia käänteitä, että sitä puhetta pitää vähän muodata. Tälleen jälkikäteen, nyt kun mietin, ehkä se oli vähän niin kuin monimutkainen ja vaikeasti lähestyttävä se peli, vaikka niin kuin edelleen tykkään siitä niin kuin pelin ytimestä ja silleen ajatuksesta, mutta ehkä mun pitäisi tehdä siitä semmoinen uusi versio, mikä olisi vähän niin kuin helpommin lähestyttävä ja missä olisi vähemmän sivuja, niin se varmaan kyllä niin kuin lyhyemmässäkin sivumäärässä saisi se jotenkin välitettyä, että mikä se idea oli. Mutta sitten mä oon nyt itse tässä, kun olen jonkun aikaa ollut opettajana, niin enemmän oikeastaan varmaan niin kuin aikataulupaineista ja muista, niin päätin tekemään sit sellaisia niin kuin pieniä larppikokeiluja aina oppituntien keskelle, että olen opettanut vaikka filosofian tunnilla neuvottelua ja tehnyt niin kuin sitä varten semmoisen pienen simulaatiomaisen skenaarion ja jotakin just kirjoja ollaan. Jos luokka on lukenut vaikka saman kirjan, niin sitten ollaan käsitelty sitä sillä tavalla, että varmaan niin kuin draamapedagogiikasta tutulla menetelmällä, että jaetaan kohtauksia ja jokainen on joku hahmo ja sitten mietitään, että mitä ne tekisi siinä ja sen tyyppisiä juttuja. Ehkä nyt sitten huomaan, että käytännössä niin kuin arjessa riittää aika pieniin juttuihin, mutta sitten mukava kuitenkin, että on ehtinyt niitä aina välillä ottaa mukaan. Mites, toki nousee nyt herää kysymys, että mitä ylipäätään Suomessa kuuluu tällä hetkellä, miten edularpille, mitä tässä nyt on tapahtunut esimerkiksi viimeisen 10 vuoden aikana ja missä mennään? Ehkä niin kuin sellainen olo ainakin itselle on jäänyt, mitä vähän nyt on koittanut päästä kärryillä siitä, että mitä ihmiset tällä saralla tekee, niin varmaan kun opettajan työ on aika semmoista itsenäistä, niin musta tuntuu, että aika paljon ainakin kouluissa opettajat tekee ehkä itsekseen kaikennäköisiä projekteja ja tekee aika hienoja juttuja, mutta sitten ehkä semmoista niin kuin yhteistä keskustelukulttuuria ei välttämättä ole kauheasti nyt päässyt tässä vakiintumaan. Et on ehkä jotain Facebook-ryhmiä vaikka sitten, missä jaetaan vinkkejä semmoista, mutta ei ehkä sen kummempaa. Ja sitten on ehkä muutamia tämmöisiä väitöskirjaprojekteja ehkä myöskin, mitkä varmaan sitten pitkällä aikataululla edistää myöskin tätä niin kuin edularppaamisen tunnetuksi tulemista. Tietysti ehkä siinä vähän jotenkin sitä keskustelukulttuurin vakiintumista ehkä sitten en tiedä vaikeuttaa vai onko se hyvä asia, mutta tämä on niin lähellä ehkä sitten semmoisia niin kuin just draamapedagogiikkaa ja sitten erilaisia simulaatioita ja sitten nyt on tietysti vielä sitten ehkä pelillinen oppiminen myöskin kovassa nousussa, niin kuin kaikki tämmöisiä pieniä aloja, missä tapahtuu jotakin ja on innostuneita harrastajia, mutta sitten ehkä jollakin tavalla niin kuin monissa paikoissa tehdään varmaan samoja juttuja ja ehkä sitten keksitään myöskin pyörää välillä vähän uudestaan.
Joo, mä voin vielä lisätä nopeasti. Vaikka mä en ole itse siis opettaja tai niin kuin koulutuspuolella, niin olen huomannut, että mitä Facebook-keskusteluista ja muualla sosiaalisessa mediassa, niin opettajat ja muut tämmöiset vähän kaipaa erilaisia menetelmiä, ettei aina vaan niitä, mitä on aina käytetty. Et mullakin mä oon ollut Riihimäen seurakunnan tämmöisen varhaisnuorison leireillä, niin siellä on tosi paljon. Sitten mä oon tuonut larppia, että ollaan vaikka, no on ollut ihan perus, ihan tavallisiakin larppeja, mutta ollaan myös niin kuin raamattu hetkiä sitten käsitelty larpin avulla ja sillä tavalla tuotu esille, ja ne on kyllä otettu tosi hyvin vastaan, että ne on niin kuin, että tavallaan se on yksi menetelmä, millä voi opettaa, ja se on vähän uusi, niin se on totta kai niin kuin, mä uskon, että se on hyvin kasvavassa, kunhan saadaan enemmän larppaajia opettajaksi tai opettajat larppaamaan, niin uskon, että se on semmoinen kasvava menetelmä. Ja sitten tietysti, ettei nyt olla niin koulukeskeisiä, niin kyllähän varmasti niin kuin nuorisotyö myöskin menee niin kuin tämän piiriin. Jutta, varmaan osaat sanoa tarkemmin, että sielläkin mun käsittääkseni just seurakunnissa ja muualla, niin käytetään kanssa jonkin verran, eikö vaan? Joo, kyllä mä jonkin verran nuorisotyöohjaajia tiedän, ja itse kun olen tehnyt, niin kyllä nyt on niin kuin kasvavassa lajissa, että nuoret tykkää tosi paljon tällaista heittäytymisestä ja seikkailusta ja kaikenlaisesta tämmöisestä niin kuin muusta kuin askartelu ja ulkoilu, että he haluaa mennä siellä niiden pehmomiekkojen kanssa. Niin siinä on myös hyvä tavallaan, voi tietysti tehdä ihan niin kuin pelkästään larpi, mutta sinne voi myös sitten laittaa semmoisia niin kuin elementtejä, niin kuin eduelementtejä myös, vähän niin kuin johonkin putsleen voi laittaa jotain, tai vaikka käsitellä siis sitä raamatun kohtaa tai mitä tahansa muuta, että se on ollut niin kuin, se on selvästi nuorten suosiossa nyt tämä larppaaminen, ainakin täällä Hämeen suunnalla. Miten jos pohtii, että jos on vaikka erilaisten organisaatioiden harjoituksia, jos puhutaan vaikka puolustusvoimia tai pelastusharjoituksia tai kriisinhallintaharjoituksia, niin onko tämä edulla larppaamista teidän mielestä? Lähestyykö se sitä? Kyllähän se varmastikin niin kuin on. Ehkä luin tuossa tuon Nuppu Soanjärven opinnäytettä joskus tästä edulärppaamisesta, niin siellä oli tehty niinku ehkä semmoinen ero, että jos meillä on niinku tommosia opetussimulaatioita ja sitten opetuslarppeja, niin ehkä larpeissa erona on kuitenkin sit se, että on niinku ehkä syvempi tavallaan mahdollisuus eläytyä siihen hahmoon, ei tietysti aina, eikä välttämättä, mutta pääsääntöisesti. Ja sitten myöskin ehkä niin kuin suurempi mahdollisuus vaikuttaa siihen larpin maailmaan. Eli usein tuommoisissa vaikka erilaisissa simulaatioissa on ehkä semmoinen idea, että meillä on tavallaan tämmöiset tekijät, jotka määrittää tätä maailmaa, missä me nyt ollaan, ja koitetaan ikään kuin katsoa, että miten se maailma niin kuin tiettyjen sääntöjen puitteissa menisi, mutta sitten larpeissa ehkä on mahdollista, että pelaajat keksiikin jotain, ja sitten ne säännöt ei enää pädekään. No, jos mennään jälleen esimerkkeihin, niin mennään tähän peruntuneeseen EduLarp-konferenssiin. Minkälainen tapahtuma tämä olisi ollut? Mitä siellä olisi, mikä se ylipäätään tapahtuma oli? Joo, eli EduLarp-konferenssi olisi ollut tämmöinen seminaaritapahtuma, jossa oli paljon innokkaita tulemaan puhumaan erilaisista jutuista tai tekemään workshoppeja tai muuta liittyen siis edularppaamiseen. Eli siellä oli hyvin paljon erilaisia puheohjelmia, mutta sitten oli myös muutama workshopi, että saadaan tavallaan, ne osallistujat saa sitten ideoita, että miten voisi tämmöistä itse järkätä tai ylipäänsä tämmöistä niin kuin teoriaa sitten edularppaamisesta, miten voi käyttää sitten omassa työssään tai muualla sitten ympäristössä. Joo, ja näitä on tosiaan ollut
yleensä vuosittain aina ennen tota solmukohta tapahtumaa vähän eri maissa, niin kuin tuossa alussa kerroitkin, niin ehkä kun puhuin tuossa siitä, että ei ole ehkä semmoista ihan vakiintunutta keskusteluyhteisöä, niin tämä tapahtuma on ehkä ollut sitten tota Pohjoismaissa semmoinen vuosittain toistuva tapahtuma, missä on sitten ehkä päässyt vähän seuraamaan, että miten se EduLARP-kenttä elää eri maissa ja myöskin niin kuin ympäri maailmaa. Eli minkälaisia uusia ideoita nyt vaikka Brasiliassa on saatu tai muuta. Jos on tämmöinen kansainvälinen ideoiden vaihdanta viikko, hetkinen päivä, niin tuota, huomaako sinä sitä eroa, että Pohjoismaissa tai Suomessa tehdään erilaisia larppeja, mitä muualla, vai tapahtuuko ideoiden adaptaatiota nopeasti eri puolille maailmaa? No tota, nyt tietysti varmaan kun valtaosa osallistujista meillä on nyt Pohjoismaista, ehkä siinä mielessä on niin kuin, siitä me saadaan varmaan niin kuin paras kuva siitä, että mitä tapahtuu tai Pohjoismaista, mutta tota, musta tuntuu, että kuitenkin sitten nyt meillä oli vaikka Unkarista, eikö ollutkin yksi esitelmöitsijä, ja sitten Brasiliasta oli ja Yhdysvalloista. Myöskin ehkä liittyen tai johtuu varmaan myös siitä, että kun on olemassa tämä jonkinlainen kansainvälinen EduLARP-yhteisö, niin kyllä ne ideat matkustaa myöskin sitten aika nopeasti kulttuurista toisiin. Tehkääpä sitten nostoja. Millaisia helmiä siellä olisi ollut, mistä te olisitte itse olleet kiinnostuneita kuulla? Mä voin vaikka aloittaa nyt. Itseä olisi ainakin kiinnostanut kuulla tätä suomalaisen pelitutkijan J. Tuomas Harviaisen esitelmä. Otsikkona oli siis noin suunnilleen käännettynä 50 vuotta opetuksellisten pelien tutkimusta. Ja ideana oli siis tutustua niin kuin opetuspelien tutkimukseen ja sitten nostaa sieltä erilaisia asioita, joista voisi olla hyötyä sitten EduLARPien kanssa tai niitä kehitettäessä, eli kun tuossa aikaisemmin oli puhetta siitä, että pelillinen oppiminen on yksi sellainen kenttä, mikä tulee tosi lähelle tätä, mutta ei sitten ehkä kuitenkaan ole ihan sama, niin tässä esitelmässä olisi ollut ideana nostaa sieltä ehkä sitten semmoisia asioita, mitä niin kuin laajemmin pelillisestä oppimisesta voidaan soveltaa EduLARPeihin, niin se olisi ollut kyllä tosi kiinnostava kuulla. Toivottavasti sitten ehkä ensi vuonna saadaan kuulla siitä, missäköhän me ollaan, Norjassako. Joo, Norja taitaa olla vuorossa. Joo, ja sitten mulla ihan lemppareina, mitä mä olisin halunnut kuulla, oli sellaisia lyhyitä projektiesittelyjä. Eli oli tämmöisiä 10 minuutin spiikkejä, että miten eri lailla on vaan luokkahuoneessa tai missä tahansa sitten EduLARPiin liittyviä, että miten sitä on käytetty opetuksessa tai muuten. Ja yksi oli semmoinen puolen tunnin puhe, mä en muista mistä maasta hän oli, mutta oli kertoo, että miten voi larppaa niin kuin esimerkiksi kehitysvammaisten kanssa tai muulla tämmöisellä, jolla on rajoitteita, niin mitä pitää ottaa huomioon, kun heidän kanssaan sitten lähtee vetämään larppia. Joo, hollantilainen esitelmä taisi olla se. Sitten yksi, mikä on aina kiinnostava ollut näissä tapahtumissa, on semmoinen ruotsalainen Liveverkstaden, joka on siis ruotsalainen yritys, joka toimii vähän niin kuin ehkä meillä on tämmöisiä kiertäviä kouluteattereita, niin samalla tavalla he menee niin kuin Ruotsissa koulusta toiseen ja toteuttaa EduLARPeja tilauksesta sinne. Ja he on ehkä tehnyt sitä nyt jo niin kuin vakituisesti, mitähän mä uskaltaisin sanoa, varmaan 10 vuotta luulisin, niin heillä on jotenkin semmoinen tosi niin kuin pitkä kokemus ja semmoinen jotenkin sieltä tulee usein tosi hyviä semmoisia käytännön vinkkejä tai työpajoja tai muuta, mitä voi soveltaa. Olisiko siellä tänä vuonna ollut jotain lyhyttä pelutusta, esimerkki pelutusta? Me ei itse asiassa saatu
mahtumaan siihen, koska meillä kävi semmoinen juttu, että me saatiin vain yksi semmoinen todella iso sali, niin meillä ei ollut sitten ollenkaan esimerkki pelejä. Tuolta semmoinen brasilialainen Rian Resende olisi varmaankin esitellyt sen silloin tämmöiset Wonder Cards Storytelling, eli tarinankerrontakortit, joilla se opettaa mun käsittääkseni, niin kuin, mitähän ne on, vähän niin kuin draaman lakeja ja sen tyyppisiä juttuja, ja niin kuin ylipäätään tarinoiden luomista, niin hän olisi mielellään demonstroinut niitä, mutta sekin nyt jäi sitten näkemättä. No, mistä löytyy parhaiten tietoja, mistä pääsee tutustumaan, tai onko jotain tapahtumia Suomessa, josta edularppaamisesta saisi tietoa? Millaisia vinkkejä voisitte antaa? No, joo. Jos on Facebookissa, niin voisin suositella sellaista ryhmää kuin EduLarp Sharing is Caring. Tosi höpsö nimi, mutta se on ehkä semmoinen, missä sitten kansainvälinen EduLarp-yhteisö usein jakaa omia juttujaan tai kyselee apua. Et se on varmaan semmoinen niin kuin kaikista paras paikka tällä hetkellä, mitä tiedän, niin etsiä vastauksia. Sitten on olemassa semmoinen pohjoismainen nettisivu kuin nordiclarp.org, missä esimerkiksi EduLarp-hakusanalla, niin sieltä löytyy ihan kohtuullinen määrä artikkeleja, ja vaikka sitten viime vuoden tuosta konferenssista löytyy myös esimerkiksi tietoa. Mitäköhän muuta? Toki sitten meidän kotimaisessa roolipelaajien vuoden päätapahtumassa Ropeconissa on joka vuosi aina ollut jotakin EduLarpista, eli siellä myöskin usein sitten tapaa kyllä ihmisiä, jotka tätä tekee. Tuleeko sulle Jutta mieleen mitään muuta? No, se aika tyhjentävästi kyllä sanoo, että ainoa on siis tietysti erilaiset yhdistykset ja järjestöt, jotka sitten on nimenomaan roolipeliin, niin heiltä voi sitten ainakin kysyä ja katsoa, että jos sieltä löytyy joku, joka sitten tietää enemmän, eli voi paikalliseen yhdistykseen ottaa yhteyttä ja sitten selvittää sitä kautta. Onko jotain paikkaa, jossa on verkkosivustoa, johon on kerätty vaikka tulevien LARPienkin tapahtumia, mistä voi etsiä? LARPeille on olemassa semmoinen LARP-kalenteri, eli larp.fi, niin sieltä löytyy LARP-kalenterin. Siellä on merkattu kaikki larppaamiseen liittyvät, joita pelijohtajat on halunnut sinne laittaa. Siellä on muun muassa yleensä ollut Ropecon myös, että ei siihen päälle sitten kukaan laita larppeja, että kaikki pääsee Ropeconiin. Et LARP-kalenteri on hyvä paikka katsoa, että siellä on yleensä pieni kuvaus siitä, että minkälainen se larppi on, onko se vaikka just, onko se edularppi vai, ja onko se kelle tarkoitettu, ja yleensä on sitten linkit nettisivuille tai Facebook-ryhmiin tai muihin, niin se on tosi hyvä paikka, mistä kannattaa katsoa niitä. Nyt jos ihan niin kuin nuorten larppeja etsii, ei välttämättä ihan edularppeja, mutta niin kuin nuorille suunnattuja, niin sitten pääkaupunkiseudulla ainakin semmoinen Avatar ry on järjestänyt nyt vuoden tai pari nuorten larppeja, niin niitä voi etsiä, ja varmaan sitten Hämeenlinnassa ainakin todellisuuspakolaiset, eikö vaan? Joo, kyllä me todellisuuspakolaiset ry järjestetään aina, kun keritään, niin tosi paljon nuorta ja sitten ihan aloittelijaystävällisiä larppeja, eli pyritään saamaan nuorisoa tänne ihanaan harrastuksen mukaan. Itselle tulee vielä mieleen, jos haluaa etsiä semmoisia valmiita materiaaleja, että millaisia pelejä on tehty, niin roolipelikirjasto.fi on toki paikka, ja sieltä Maijankin peli löytyy äsken ulkoavaruuden muukalaiset ja enemmistön tyrannia. Sitä voi tarkastella sitä kautta. Tämä on Otavian podcast-sarja Järkipuinti. Et ihan loppuun. Mä teen aina tässä haastattelussa tämmöisen loppuylärin kysymyksen. Ja lähdetään Jutta vaikka sinusta.
mieti, että mikä olisi pelaamisen, ihan mihin tahansa pelaamiseen liittyvä kultaisin muistosi, joka sulle tulee ensimmäisenä mieleen. Pelaamiseen liittyvä kultainen muisto. Tämä on hankala kysymys. Mulla menee ehkä larppipuolelle tämä. Mä oon enemmän larpannut kuin roolipelannut. Ja mulla niinku yksi kultaisin muisto on siitä, että mä olin Puolassa. Me oltiin semmoisen Old Town, semmoinen postapokalyptinen maailma, missä oli tosi paljon eri puolilta maailmaa. Oli jengiä semmoisella vanhan hylätyllä lentokentällä ja sinne oli siis jengi rakentanut kaikki rakennukset ja kaikki oli vaatteissa ja se oli jotenkin tosi siistiä, sinne imeytyi vaan mukaan, et vaikka ei ollut hahmo ihan kunnolla vielä siinä vaiheessa valmis, kun meni, niin sitten kun meni siihen ympäristöön, niin tuli heti semmoinen fiilis, nyt mä oon Falloutissa tai Mad Max-elokuvissa tai muussa. Se oli jotenkin niin mielettömän hienoa ja kaikki oli mukana siinä. Meitä oli joku 900, kunhan oli yhteensä siinä tapahtumassa. Se oli aivan mieletön. Ja sitä vaan lähti sitten mukaan siihen porukkaan, että nyt mennään raidaan tuonne maissipeltoon. Mutantteja. No, joo, mennään vaan, ei mitään itsesuojeluvaistoa ja sitten vaan lähti ja sitten katsotaan, mitä tapahtuu. Et se on ollut mulle semmoinen lämmin muisto Puolasta, että Puolan maissipellot on ihan mielettömän ihana ja jätti sydämeen ihanan jäljen. Että se oli aivan mahtavaa eläytymistä kaikilta ja sitten jälkeenpäin sitten olin sitten larppi ohi, niin juttelin, niin oli kyllä ihan kaikista ammateista ja kaikista, lähestulkoon kaikista maista sieltä porukkaa, että se oli tosi hienoa, miten yhteisöllistä siellä on sitten, vaikka ollaan eri lähtökohdista, niin sitten se jotenkin yhdisti ja kaikki oli mukana siinä. Se on mun semmoinen yksi lämmin muisto. Aika loistavaa. Mites Maija? Mitä sä voisit nostaa? Voi, aika mahdoton kysymys, mutta no ehkä yksi semmoinen iso mun elämään vaikuttanut tekijä on ollut semmoinen kansainvälinen larppaajien kesäkoulu, LARP Friday Summer School, mitä on järjestetty, tai järjestettiin, olisiko se ollut 2012-2017 ehkä, tuolla Liettuassa. Siinä oli semmoinen norjalainen ja valko-venäläinen yhdistys, jotka sitä järjesti, ja siinä oli semmoinen idea, että kerätään nuoria LARP-suunnittelijoita tai ihmisiä, jotka haluaisi suunnitella LARPeja ympäri Eurooppaa ja ympäri maailmaa semmoiselle kesäleirille, ja sitten opetetaan pohjoismaisen larppaamisen parhaat käytännöt niille, ja sitten ne voi vuorostaan viedä sitä eteenpäin, ja se on ollut ehkä sitten semmoinen iso juttu itselle toisaalta. Siinä on pelisuunnittelijana oppinut tosi paljon ja sitten ehkä isoin juttu siinä on ollut se, että kun vähän niin kuin Jutta tuossa äsken sanoi, niin siellä on ollut ympäri maailmaa ihmisiä ja just todella erilaisista elinolosuhteista myöskin, niin sitten jotenkin se yhteisen pelaamisen kautta siinä aika nopeasti rakentuu ihmisille semmoisia niin kuin yhteisiä muistoja ja yhteisiä kokemuksia, ja niistä on tullut sitten niin kuin semmoisia pysyviä kaverisuhteita, joita edelleen pidän yllä, ja se on niin kuin tosi tärkeä yhteisö itselle, mutta varmasti niin kuin se larppaaminen siinä yhteisenä toimintana, mitä me ollaan tehty, niin se on niin kuin jotenkin ollut siinä silleen oleellista, että niistä on tullut aika nopeasti aika semmoisia jotenkin syviä ihmissuhteita. Kiitokset tähän loppuun Maijalle ja Jutalle osallistumisesta. Onko teillä vielä jotakin viimeistä sanaa sanottavana tässä kuuntelijoille? No mä voisin sanoa sen, että jos ei ole koskaan ikinä kokeillut larppaamista ja haluaa kokeilla, niin rohkaiskaa mielemme ja kokeilkaa. Se ei välttämättä ole ihan kaikkien harrastus. Se on ihan sama kuin jalkapallo, ei ole kaikkien harrastus, mutta larppaaminen, se on niin moniulotteista ja se avaa niin paljon sosiaalisia suhteita ja pääsee tekemään proppeja, mitä ei olisi uskonutkaan, että mä ompelen, niin sitten kumminkin ompelee ihan innoissaan jotain housuja johonkin larppiin.
kannattaa kokeilla, ja jos ei uskalla yksin, niin lähtee sitten kaverin kanssa tai pyytää yhdistyksistä tai jostain muualta sitten kavereita. Kyllä larpparit on semmoisia, että he lähtee mielellä ja opastaa, niin et vaan niinku rohkealla mielellä eteenpäin, niin voi tulla uusia ihania kokemuksia ja elämyksiä. Joo, ja mä voisin ehkä sanoa sitten omasta puolestani nyt vaikka opettajille ja muille, ketkä kasvatuksen parissa työskentelee, että myöskin rohkeasti suosittelen kokeilemaan edes jotenkin pienimuotoisesti luokkahuoneessa tai missä nyt sitten kasvatustieto tekeekään. Aikamoinen aikasyöppöhän tämä niin kuin on, EduLarpin suunnitteleminen, mutta ainakin oman kokemuksen mukaan, niin siitä jää kuitenkin sitten oppilaille yleensä joku semmoinen iläväinen ja hauska ja ehkä myöskin ryhmähenkeä yhdistävä muisto, että siinä mielessä tuntuu, että se kuitenkin aina yleensä kannattaa.